pöydänkin. Juissi, voitko teleporttaa mut sinne, koska mä oon yksi kertaa yksi kolossa hirveen monen muun. Eiku ihan täältä pääsee ehkä. Tai... Eiku no, torttu, joo. No problem. Tätsä failla on tullut Juissille hyvä lausu. Se on vähän mehukatti, mutta vähän niinku mehukatti, mutta halvempi. Eikö Juissi on parempaa kuin mehukatti? Eikö Juissi ihan parasta? Päärynä Juissi on parasta. Ei joku se sekamehu. No se on toisiksi parasta. Mikä se ananas mandariin? Se on pahaa. Miksi mä yhtäkkiä teleporttaudun? Mä en pääsisi liikkumaan mihinkään. Mä kanssa rupesin teleporttautumaan tähän niinku pinnalle. Mä olin tuolla kaivoksessa. No niin, nyt rupesi tapahtumaan liikus. Viltem, oot ihana te devius tier. Mä luen näitä kylttejä täällä. Warp wilde, warp wilde, warp wilde. Täällä joku petää kylttiä niinkään. Ihmiset ainakin tietää, että missä ollaan. Onko tää alue 5-5? Tää on ihan hirvees kunnos. Mitä se tehtää? Tuolla on niinku viltyy. Jos täällä useamminkin se on 78 ihmistä, ketä oli parhailla hillumassa yhdessä kohtaa. Niin. Es mä sain haku. Kuten säkin varmaan niistä Herban kakkustoriimeistä huomaat, että jos tällaista striimiä tapahtuu useammin, sä vaihtaa mappia silloin tällöin, koska tämähän on vielä, vai teillä on tota noin rollback-komennot? Oho, on totta toki. Kai, mutta emme rollbackita toista kylää. Niin. Mun hieno taloni. Mutta siis se on hyvä, että pystyy kumminkin sitten, jos tapahtuu. Joo, ja pystyy nykyisin. Päätin ottaa tuon Core Protectin nimimerkillä Vandi. Se on muuten hyvä. Eräs tuhos mun Spavnin Vandilla, niin piti ottaa Core Protect käyttöön. No ei. Wow. User. Mä en todellakaan ole vieläkään hyväksynyt sitä masupitemppua. Torttu se jaksaa kuoleskella. Ei kannata kuolla. Opsan kekkaa, tonne puun latva. En mä saisin tätä kaivaa. Miksi mä en näe yhtään, aha siellä joku räjähti creeperiin. Miksi mun peliäänet? Ai niin, Skype. Voi herran jestas. Teknisiä ongelmia vai? Näin kun Skype päättää aina itse säädellä noita. Ja sillä ei ole mitään. Sen ominaisuuden pois tuolta ihan äänimikseristä. Joo, se on ihan pois päältä ihan. Oi, kiitos puusta. Mut yritetään rakentaa putke. Haluuks joku jousipyssyjä? Mä jaan niitä täällä, koska mua on jostain syystä inventorissa. On niitä. Mäkin nakkelin vaan ne tonne alas. Katsotaan kuinka moni löytää. Mistä niitä oikein tuli? En mä tiedä. No opit tuntuu jakelevan niitä. Okei. Okay. Täällä ole oppeja. Minä ja Hansa olla ainoat opettajat. No lentelee tyypit. Elksur vai mikä paska oli? Niitä kutsutaan vipeiksi ja geopeiksi ja opeiksi totta kai joo. Hyrr, jos se sulle miekka. Just tuokin on yksi syy, minkä takia. Saanut. Jos iki päivänä tein julkisen serverin, sille ei tule ole mitään vippeä. Vipeillä on hyvä rahoittaa tämä serverin toiminta. Mm. Koska sanotaan, että viime kuussa tuli 125 euroa vippituloa, ja kun mun palveli maksaa 26 euroa kuussa. 4 kuukautta siitä pyöräistä tuli. Ihan hyvä. Onhan se ihan hyvin. Nyt on tullut melkein 30 tässä kuussa. No eli... Nyt tulee jo kuukauden rahat. Huomaa jotain, että mulla on myös 30% alennus tälle kaikesta. Miks? Onko tuo niinkään tämmöstä markkinointia? Eikö joo? Joulu. Eikö mä ajattelin, että sulla on OV-holla se alennus? Ei oo OV-holla. Okei. Okay. Vildyn hieno koti, kyllä. Taitaa puuttua katto vielä. Kaikesta päätelen. Oi, sori, että mä juoksen. Täällä on Teijillä on Wildenmot paras ja hyvä. Ei, mä justiin luin ne. Tää on mahtavaa. Wilden, mä haluan antaa sulle kukaan, mutta sä juokset. Joo, mä ilmeisesti juoksen. Aatu taitaa afkia. Miksi mä kuulen räjähykset? On erittäin epäilyttävä. Mäkin kuulen. Kuvaanpa tässä vähän aikaa paikalla ja katsotaan, mitä tapahtuu. Tehkääs ihmiset mun talolle joku katto. Kaivos. Ja mä haluun mennä tonne, kun mulla tekee pahaa kattoa sitä tuhottua spawneria. Moi raukkaa. Mä yritän valistaa ihmiset, ei niitä spawnereita saa tuhota. Timppa on kolossa jostain syystä. Mitä sä siellä teet? Pois kolosta.
Hetkinen, luinkohan mä toi... Oh, onneksi mä luin jo väärin ton nikin. Tuli futari eikä futanari. Oi. Vildy, auta mua. Mä haluaisin tehdä tän kaivoksen päälle talon ja ne ikkunat tulis tällä tyylillä. Missä mä haluaisin oot? Toisen ikkunan tänne kaivoksen ovelle. Siinä yläpuolelle tulee talo. Okei. Okay. Mm. Mitä sä haluut muuta? Tää on muuten kiva yrittää serrata kahta chattiin. No, se tarvii naisen kosketusta siihen taloon. Joo, sä voisit sillä laittaa sellainen kaltevasti tuonne sivuille, molemmille sivuille sillain. En mä sille vinossa. Sivuskunta. Eli sä et pysty tekemään. Mä kaivan varmaan osaa sitä hienosti vinossa niitä. Eihän se olisi vaikee. Mut siis niinku hieno osaan mä siis vinoon laitettua, mut kato minkälainen... Onne Wilhelm, se on kohta täynnä sun faneja se huone. Niin onkin, mä oon tiedän. Se jäti tohon kattoon kolon, mikä kyllä tukittiin. Se on Janskin ongelma, se on Janskin talo. Jaa. Nää hommaa Röpönenkin kaivelee tuolla. Mä paan mun siihen nuolen, katsotaan miten se reagoi. Kato miltä tää näyttää sitten. On mun tällaista... Miten ison talon sä haluat siitä? En mä tiedä, mut mulla on aftasuus. No kiitos tiedosta. Mielenkiintoista, hei. Tajusin justiin. Aivan loistava tieto. Siis aivan loogisesti mahtava tietää. Siis... Nyt YouTubekin saa tietää tuosta. Emme olisi voineet elää ilman tätä Mone sietoa. Mone helvettiin siitä. Näköjään mullakin on omat seuraajani täällä. Tietyt ihmiset huomaa olevan nokaisi. Siis oikeastaan on kivaa, että kun tää on mun servu ja kukaan ei puhu mulle. Niin. Kukaan! Oi mä saan kukkasia. Pitäkääs kimppa kivaa siellä mun talossa. Mä löysin kaksi semmoista ruokaa. Sanaa, mitkä pitäis saada sensuroitua kokonaan sanaa valikoimasta. Kiitos. Jolo ja sväkki. Joo ei. Ei joloa. Please, tos oli jopa sväkki. Jolo sväk. Mä en voi tuhota tota kylttiä. Opit tänne. Mä saan tekstit katoamaan, hyvä. Toi on muuten... Tuo on Magic Spell, mikä tuo onkaan tuo kylttilukitin teillä. Missä? On jo. Pois tuommoiset, pois. Joo, mä jo, mun silmät vuotaa tällä hetkellä verta, niin. Mielenkiintoista. I didn't need to know that. Jollain aftoja suussa ja jollain vuotaa silmät verta. Ja Villyllä on sieniä. Lemmikkinä. Niin. Sieniä lemmikkinä. Niin sä sanoit. Joo, niin olikin. Vildyllä on niinku monen maan gourmet ruokaa siellä niinku kotona lemmikkeen. En mä syö niistä mitään. Sieniä, sit oli etana, koira. Ja käärme. Kaikki noit syödään. Joo, mäkin oon esimerkiksi syönyt kyykäärmettä, mutta ei oikeastaan maistu miltään. Mustekala on hyvä. Meidän lähikaupasta saa kuivattua chili-mustekalaa, hyi helvetti oikeesti, virolainen kaupunki. Chatissa on jolospämmi menossa. No, oh god! Niinpä näkyy. Timppa! Itken verta. Voisko joku tuoda soihtuja tänne? Mä koitan vaan suojella tätä aluetta enemmältä creepereiltä. Mä en näe yhtään ottaa mobia täällä. Haluatko Vildy auttaa mua? No kun mulla on... Kaivoshuoneistosta mainaat vähän niinku tänne mun toiseen suuntaan. Joku munkki 991 seurailee mua. Onks tää silta tarkoituksella tuhoutunut täällä, mikä ei, on vaihtaa? Ei, en hirveyksiä. Janski, siis mistä mihin suuntaan? Niin, mitä se meni jo. Okei. Okay. Mikä tää juttu jaa, on tässä? Täällä on taistelukrynkipojat Veikkis ja Taisteluville. Täällä on kohta koko Nameless-ikin paikalla. Kaikki mukaan. Jees! Täällä on taistelukrynkipojat. Röpönen vetää tuolla menemään. Mutta pitää käydä tuota nimilista läpi, ketä täällä on. No. Ei tää kaikki edes näkyy. Olis tää aika paha, jos tää olisi niinku aina täällä. Kaikki niistä on tuntemattomia mulle. missä Neli on? Mä oon täällä sun talon yläpuolella vuorella. Moi. Mä ajattelin, että kun sua ei oo näkynyt hetkeä täällä. No mä oon koetellut vältellä niitä massoja. Kuvaatko se Neli vielä? Ei tänne sullua. Kyllä, mulla on ollut kuvaukset koko ajan päällä. Mä en tiedä, mun kovalevy sanoo varmaan, kolmikolle Best Forever on parhaita. Taistelu Ville Veikkikselle ja Mikkoffille. Täällä on... mä en viihti edes kuvailla, miltä tuo näyttää.
näkyy. Näyttää ihan niinku ois... Joo. Myös aika paljon Devilille, Juissille, Jansoille ja muille tupaille. Sitten alimmaisena kylttinä. Täällä pojat olleet itse asialla, kun on tuolla mestynyt. Myös mulle. Juissi, älä nyt koko ajan änkeä sisään. Mä menisin lyödä sut alas siitä, mutta... En no PVP, mä ammun sua. Ammun nuolen sydämeesi. Nyt mä haluatko ruusutusta? Ei, kiitos. Au. Sä hyppäsit hutiin, joten tehdään enemmän damagea. No ku, en mä muistanut, että täällä on systeemit. Saat silti ruusupuska, ole hyvä. No, no niin, kiitos. Nyt mä tarvitsen enää bone mealia ja mä pystyn tuplaamaan. Mm. Ihan nyt kaikille, jotka ette jättää näitä ruusupuskeja, tarvitko me tästä se yksi ja sitten sen jälkeen bone mealia ja sitten teillä on infinite punainen väri. Siis loppumaton. Jotka haluu tänne, kirjoittakaa Warp Wildy. Ei tarvitse teleportata. Haluuks joku perunan? Olkaa hyvä. Lily Girl 16 Vilteemme, mulla on sulle lahja. Lahjoja. Tällaisen talon suunnittelu aivan perseestä. Moiras, miksi lopetit Vilteemin kanssa yhteisvideot? Moiras? Minä lopetin. Onkohan se sama Moiras? Joo, se on se. Tevdin täältä. No niin. Pamaus, moi. Kivan värinen skini sulla. Onko se joku piparimies? Mitä? Kenelle? Täällä joku Pamaus 90. Tulee pipariukko mieleen semmonen. Deadwini. Devdudin on tossa. Ylläpitoa poistaa kesyl. Voitte turhia 1-1 torneja. Niitä ei jaksa katsoa. Mä en jaksa myöskään tehdä mitään. Tänne niitä rupee pikkuhiljaa muodostuu. Pikkuhiljaa. Hei, tänne on saatu jotain aikaankin. Mä teen minulle ja Vildylle huvilaa. Eikä pieni pitää. Mä en oikein pysty rakentaa kunnoa mitään, kun tyyppit tulee aina eteen, niin mä en pysty laittaa blokkia. Hei, mä oon saanut katon. No, puolikkaan katon. No, onko se puoliksi dörtille? Ah. Se oli? No, mä löydän tältä näitä 1x torneja vähän kauempaakin. Mä noin syylläpitoon, niin mä siivoilen näitä tänne. Mursu, jolla on bikinit. Okei. Okay. Mursu. Okei. Okay. Se pipari. Ei varmasti minä luottaa sinne. En mä tiedä. Sitten pääsee luottaa. Mä en itekään, itseenikään luota näin. Täällä on koloja maassa. Mä yritän paikkailla niitä. Mä oon tottunut siivoilemaan ihan survival moodissa näitä 1x1 torneja. Hyvä juttu. Noin. Hei, nyt monoemäni rupes hakkaamaan mun altanoita. Tue serveri ostamalla VIP-jäsenys. Istutaan kukkia tänne mun talon eteen. Jaa, lälällä. On kato nelivarvas. Vanhemmat. Vilde, mitä mieltä olet noista rakennelmista? Onko ne sun mielestä ahistavia vai mitä oot niistä mieltä? Mielenkiintoisia. Ei mulla on vähän teppikin, mä oon ollut striimi ollut eilisen päivän jälkeen auki. Mä taas siivoilen täällä näitä outoja koloja. Plus, oot ihana Vilde. Vähän on tehnyt täällä. Stalkka on jokaista mun tornistani. Kuka toi li... Aha. Minkä ikäinen oot? Siis kellekähän toki... Ovi on tukossa. Kuka tukki mun oveni? Jänski, miten sun kämppäs edistyy? Jos kattoo. Onko sua ovi täällä jossain? On. Tää on... Se oli ikkuna, mistä sä menit Vilteemin sisällä. Nää kaikki kreffailee tänne. Ah, taisteluville kyttää mun nyt koko ajan. Oi, sua on hieno parveke. Tai tämmönen parvi, mikä lie. Mä taas korjailen reikiä maassa 1x1 tornien jätöksillä. Jaa! Tuleeko sun sänky tänne? Törkimys. Ei nyt kohta tehdä taktisen. Joku tää eri huoneen. Okei. Okay. Saanko mä isomman huoneen? Kiitos. Kaivos. Mikäs koppi täällä ylään? Kaikki tyypit on täällä. Vähän vaikuttaa siltä, että täällä on tosi paljon niitä ainakin.
Ei täällä kyllä That's a Fight eikä Migulista eikä Miguli 2 tonne. Mä en tunne ketään niistä, mä en ikinä kuullutkaan. Ne voi... Mä oon koskaan käynytkään semmosella servulla. Ei oo Mihaa Kiikkaa ja... Niin. Tämä on toinen kyltti. Tämä on kyltti. Tämäkin ei on ihmiset, kyltti. Menkäs nyt. Pelodikore eikä Master PvP:tä oo täällä ja... Misteri P:tä ei oo täällä, eikä Ronio eikä Röpönen on. Samsa ei oo täällä, Taistis taitaa olla, Tomessia ei oo täällä, Pokepika ei oo vielä ja... Aina on Roller-hommeli siitä, hemmettiin. Kiitos. Miksi Timppa seisoo tässä niin yksinä? Törtti, jes. Mä siivon maasta näitä. Täällä on taas kylttejä. Tämä on kolmas kyltti. Lisää kylttejä. No tämä on neljäs. Tämä on kyltti. Hienoja. Tämä on kyltti, torttu. Jaha, täällä on Röpönen vauhissa. Röpönen on näitä meidän neimillisiä uusia poikia. Ahaa. Pelaajaa 616 muistaakseni. Muistinko oikein? Nyt täällä on Obsidiania. No. Vildemia huudellaan vähän joka chatissa. Joka chatissa huudellaan kyllä. Mikä servo? mc.juissi.net. Deletet linkki. Oh god. Moiras, pelaatko tuolla serverillä ja oletko puhelussa? Tuolla se on täällä pinossa sisällä. Puhelussa ei ole. Torttu 1337 on Röpönen sitten, jos jotakin kiinnostaa, että kaikki menkää sen kimppuun. Kuka tarvii ruokaa? Mullakin on täällä ylimääräisessä inventorissa. Ärsyttäviä nää pelaajat täällä. Hei, sä voit lentää. Ruokaa. On hiljaa. Saat ruokaa. Voin, toki siis, mutta nää täällä mun talossa angstaamassa mukaan. Saat ruokaa itse. Toimiks ne kyltit nykyään? Ei, mä en saanut niitä kuntoon. Mun pitää korjata noin ennen tämmöstä filmista. Yrittääköhän nää siis niinku auttaa? No nää mä yrittän juu. Niin tällä ei varmaan voi omia netherportaleja tehdä. Ei pysty, ei. Netheri pääsee vain spawnit. Ja varmaan spawn käskyllä menee sinne. Niin spawn ja sitten siitä kävelee netherportaaliin. Joo. Joka on siinä ja homit on tietenkin ja kaikki. Täh? Homit on tietenkin ja kaikki. Veikki, sitä ei oo PvP. Mä itse asiassa voisin tehdä uuden, uuden netherin, koska se nykyinen netheri vähän kusee. Kuis niin? Se on aika lailla ryöstetty tyhjäksi. Okei. Okay. Onko rajattu alue siis? No, nether on aika rajattu. Ja äsken mä taas hukkasin sen sulla viaukon. Sillä on koko rajoitukset. Siis... Ei sitä mitenkään on niinku itse asiassa. Mä peitin sen tänne. Onko sulla niinku mapping niinku koko rajoituksia ja... Ei oo ollut tarvetta. Se on sit jännä juttu. Mä tiedän, joo, että se olisi järkevää, mut... Ei okei. Okay. Uskallappas. Mulla ei oo pikkut sorma niitä sen lupaa rakentaa. Renderöinyt tätä mitä? Mappia. Jonkun verran jo ennakkoa renderöity. Mikä se on? Se yksi, oota mä kattelen tuolta mun kirjanmerkeistä. Mikäköhän se yksi bloginia, millä pystyy ihan sellan käskyllä... Että se käännää läpi. Mistäs ne löytyy? Extensio ei oo siellä. Bugit plugin usetti. Ja äsken mä en pysty auttaa sua, koska mua jo pikkut sorma nikkasin lupaa rakentaa. Mulla olisi wormhole. Okay. Missä on mä tunnut auttaa sen pois? Mukaan? Esimerkiksi jos mä näitä hakkaan tässä. Mikä niinku koittaa käydä tällaista valtaansa? Ei täällä voi olla edes climbia. Mitä paskaa? Mitä kato? Täällä mikä? Onko täällä tuo simple hole käytössä vai mikä? Joo, nyt voit. Kiitos. Tuolla on villakebriidi. Mikä teillä on homeplugini käytössä? Onko teillä nykyään bugitissa? Essentiali omia, oma. Essentiali. No. Essentiali on se helpoin pelaajien kannalta. No tuo simple home, mitä mä aikanaan käytin, niin toimii ihan samalla lailla. Että... No. Se vaan osaa käyttää essentialisin niitä. Tää on kyllä mielenkiintoinen tästä sillasta, niinkö puuttuu palanen, niinkö tossa olis pommi räjähtänyt keskellä siltaa. Joo, mä katsoin sitä samaa. Tai sitten tää on kriifattu vaan, että sekin on aina mahdollista. Tää tutkii se sit jossain, jos kunhan rauhoittuu tää tilanne. No se ei varmaan rauhoitu niinkään kuin Wildemi striimaa. No niin, niinkään kuin se striimaa täällä. Niin, kyllähän mä voin nuo... Hei muuten nytte, pistetäänpä striimille tehtävä. Okei. Okay. Siis pojat, kiinnostaako tätä nameless pelailu? Ihmiset vastakkaa. Kiinnostaako, pitäisikö nämä pojat niin ottaa nämä mitkä nämä on, no niin pelifriendin pojat mukaan tähän myös.
Kokki tota, ei ole paikalla, kokki on se varsinainen. Ei minä ole enää pelifrendejä, mulle tulee oma kanava. Siis nämä, niinkö... Juissi et Janski. Nämä, pitäisikö nääkin ottaa Emilia sen mukaan? Nyt saatte te striimi päättää. Pitää. Striimi saa päättää. Voiko joku kertoa, mikä on Emilis? Siis se on FTB-yhteisö, tietääkseni. YouTube-ajien semmonen, serveri. Meillä on niin, kaksi serveriä, Vanilja ja FTB. Mä olisin varmaan se Vaniljassa. ATM ja FTB toimi. Kyllä se on, kyllä se toimii koossa. Niin kyllä se toimii, kun ne voit osat tulla. Tällä hetkellä niin. Mä pyörittelen tässä ikivanhalla Nvidian GT7600 ja Intel Pentiumilla. Niin. Mun entinen kone oli tota noin, Intel Core Quad, mikäköhän se oli, joku 2400, ja mulla oli AMD Radeon, mikä se oli 475. Joo, se on jo paljon parempi kuin mitä tää on. Tiedätkö se arska on? Joo, mä maksoin siitä, kun näistä näyttöä, niin 2500 €. Kaverilla oli, piti päästä tyttöystävänsä luokse. Niin Juuse, tiedätkö se arska vanhankone? En. No, mä ostan sen sinne, joka pyörii GTA ja kaikki muut hyvät. Kyllä, mullakin sinä sulla on niinku 4 eri koneetta vai? Mulla on kannettava, vasta on muutamat osat, siis mä saan törkeä vielä halvalla. Ne oikeesti maksais 200 jos ostais uutena. Mut mä saan ne 50 siltä. Mitkä? En mä niitä ulkoa muista. You don't have a SAS boy permission pulled here. Itte on ihan tota i7 ja sit tota GTX 770. Ja itse asiassa ihan kaikki menee tosta koneen suuriksi. Mulla on ehkä i5 ja GTX 660. Joku kysyy multa, miten voi kirjoittaa niin, että kaikki näkee. Kirjoittaa chattiin. Ihan normaalin chattiin. Täällä normaali. Ei ole mitään. Voitko pelata myöhemmin Google Wordia? En varmaan tässä striimissä. Myöhemmin kyllä. Tai siis niinku yleensä on. Varmaan pelaille Google Wordia. Musta tuntuu, että tuo striimi taas yksimielisesti ottaa pojat teidät mukaan, jos te haluatte, niin päästä niin. Tota tuli niin hirveen joo, että mä viittin. No niin. Noin. Tervetuloa. Niin. Kiitoksia tästä. Nakatkaa mulle sitten jossakin välissä, älkää nyt nakatko, niin Skypeessä nuo kanavalinkit ja tollaset, niin mä laitan teet tonne pelaajalistoihin. Ja tämä on ok. Munkin pitäisi taas pelailla siellä puolella, nyt sitten kun heitän teet tonne meidän tonne Skype-porukkaan. Joo. Missä kaikki aina järkyttyy silloin, kun Migulisista tai Vilteemi jotakin puhuu. Okay. Järkyttäkää nyt ittenne pois täältä mun tavoista. Mä ajattelin tulla siivoamaan, mutta kun sä oot ikinä, sä et oo pistänyt sinne mitään harjaa, niin ei voinut tulla moppaamaan. Ja... Hei, täällä on joku saamassa kohta Creeperin vieraaksi. Mene vaan sinne. Kuka? Mä en tiedä kuka, mutta mä autan tämän Creeperin. Mene sinne! Missä Juissi sä oot? Yes, kaveri, se kaveri, yes! Boom! Ei se kuollu siihen. Ei seuraavaksi kriefaa tänne mun taloon, tai kriefaa aika korjaa jälkeen, mä heitän bänniä siitä. Mitä se? Aha, tännekin on ilmi. Tännehän tulee taloja nopeesti. Niin justiin. Tää on hieno. Mä äsken kävelin tästä ohi ja tässä ei ollu mitään. Tää onko no... Poroporo. Hetkinen. Mä kyllä sen aikana... Poroporo on muuten Minecraft.fissä, tai se aikanaan nähdä poroporo. Joo. Jos oikein muista. Nonni. Mulla on varmaan sulla oikeesti kiitollinen ihan justiin. Porororororor. Oh shit, nää on kreffannu mun lattiankin kokonaan. Kannattaisko suojata? Mulla on 160 gigaa tyhjää. Jokohan mulla on? Tää admin suojan tää. Nooo. Pöytäkin vilkasta, mikä on kova leventila. Nää kyltit on kyllä parhaita täällä. Mulla on vielä 500 gigaa. No syö pääs, mun kiintolevy on 320 gigaa. Teräinen pelkkään nauhoitusta ja pelejä varten. No niin. Mä just ostin uuden koneen viime keväänä. Mä just ostan uudet osat mun koneeseen heti ensi mäkin tilasin osin ja mun piti tulla datanomin opiskelijakaverin kasaamaan sen, mutta se oli perjantai ryyppihulilla, niin se ei sitten tullut, niin päätin sitten vanhasta muistista. Sitä ennen joskus AMB Sempron viimeksi koneen kasannut. Joniko, onnea. Päätinpä sitten kokeilla onnea, niin hyvin se meni. Itsellä tulee just se ongelma, koskaan kun on kasannut koneetta, nyt pitäisi pistää niinku ihan alusta lähtiellä ja... Siellä on tosi paljon tutoreileja YouTubessa löytyy. Perse mulla ei toimi. Ongelmanahan on se, että... Syndicateillä on ja... Ketäköhän Linustekillä on erinomaiset tutorit ne, ainakin. Mitä vissii kattoo ne tosta? Joniko. Kautta. No. Kuitenkin vaihtuu niinku ihan kaikki tästä koneesta, kun... Teijoniko. Joo, mutta ainoa mitä mä vähäksi aikaa salvasin vanhasta koneesta, oli virtalehe. No, tässä on 350 virtalehe, niin en rupee säästämään. Oli 600, niin mä nyt
löysin Amazonista halvalla 6,5. Eikö se tiedä? Siitä Joniko bänneihin. No, kun mä tiedän, että siis prossuhan menisi just tällä virtalähteellä. I7, se riittää just toi virtalähe siihen. Mulla on itellä I5, mun piti vähän valita, kun työttömällä ei ole varaa ostella. Niin. Pappa petalar. Jaha, mäpä muutan sitten sulle sun isoveljeksi, sopiiko? Joo, niin vaan. Puhelussa on siis Juissi, Janski, Nelivarvas ja Kokki aina randomisti, milloin viitsiikään. It's me, Juissi. It's me, Mario! No, Samberi ei pidä ikinä mennä enää noin korkealla. Free beef. Will do. Janski. Lue kohtas 10, mä lähetän sen yhden jutun. Mä en halua tietää. Mä haluun tietää, laittakaa muuta. Missä mun skypeni on? Onko teillä jo kukaan putteatti? No niin, hyvä tää. Niin tosiaan, eli haluaisitko sä sitä rakentajan rankkia, että sä rupesit sitä spavnia tekemään joku päivä? No, kyllähän mä voisin ottaa. Kerrotte vähän toiveita minkälaista ja mä voin tuolta no, vaikka kyseellä. Mulla on tapana antaa tässä vaiheessa niinku vapaat kädet. Jaa. Saisinko mä ikkunoita tänne mun talooni? Se on vähän muuten vähän. Miullekin se juttu. Ei, toi on julkinen loukkaus. Mitä? Oi vitsi. Miten laitas miulle? Miten se tuli? Eli joo, mä tarvin ikkunoita tuonne taloonin. Ja sitten nää katon puuportaat vois jatkua niinku yhden blokin verran tänne ulospäin. Okei, tossa noin. Vaateliasta. Se ois kiva. En mä nyt enää ymmärrä, miten mä sain tollasen aikaan, mutta... Ekan kerran, kun näin, nyt tuli mieleen. Vilde, mä annan sulle lahjan. Mä oon sun selän takana.